No niin. Kiitos on vaan hauska sanoa. Muistakaa olla kiitollisia elämästä. Okei, mutta tosiaan. Minä Certified Con haastoin itteni päivän edellisenä päivänä, eli toisessa päivänä Paperclip Challengeen. Se haasta menee siis näin. Te aloitatte klemmarista. Te pyritte vaihtamaan sitä eteenpäin ja saamaan vastineeksi arvoltaan suuremman esineen. Eli mikä se ikinä onkaan, se on nyt tässä tapauksessa kysymysmerkki. Me lähdetään tavoittelemaan vain ja ainoastaan suuruuksia, eli taloa. Kiitos. Vittu. Moikka. Ei sattumoisi, jos yhtä klemmaria antaa. Yksi KPM klemmari. Otan mä kurkkaa, onko mulla tuolla? Joo, kiitos. Kiitos paljon. Kama. Challenge. Ai löytyi. Joo, se kelpaa oikein hyvin. Okei. Kiitos paljon. Kiitos erittäin paljon. Hyvää päivää jatkoa. Moikka. Mä teen tällaista haastetta, missä mä koitan vaihtaa klemmari eteenpäin isompi arvoiseen esineeseen. Olisiko teillä mitään, mitä voisitte vaihtaa? Ei oo. Okei, hyvää päivää jatkoa. Samoin sulle. Moi! Mä teen tällaista haastetta, missä mä koitan vaihtaa klemmari eteenpäin isompi arvoiseen asiaan. Mä koitan taloasti päästä. Olisiko teillä mitään, mitä voisitte vaihtaa tähän? Mä haastoin itteni tähän just tänään. Niin nyt ollaan vasta alkutaipaleella. Sitä tutkitaan Joo, ei valitettavasti löytyy. No se voisi ehkä olla parempi kuin klemmari. Päästään vähän eteenpäin. No niin, kiitos paljon teille. Hyvää päivää jatkoa. Samoin. Okei, no niin. Nyt näkyi. Otettiin ensimmäisen treidin. Et jos näkee, että ihmiselle mitään kantamuksia mukaan, on taskut tyhjänä, ei mitään laukkuu, niin ei lähdetä niitä haastattelemaan. Nyt nähtiin, siinä oli reppu, siinä oli laukkuu, niin käytiin kysyä ja saatiin pieni treidi. En mä tiedä, kyllä tää ehkä on vähän arvokkaampi kuin klemmari, ainakin ollaan eteenpäin. Ei muuta, lähdetään haastattelemaan lisää jengiä. Moi! Miten tällaista haastattelua koitan vaihtaa klemmaria eteenpäin, arvoltaan suurempaa esineitä. Mä oon nyt päässyt tällaisen, onko teillä mitään, mitä voisitte vaihtaa tähän? Sori, meillä on kiire nyt junalle. Okei, ei mitään. Moikka. Moikka. Mä teen tällaista haastetta. Haluatko käydä? Ei voi mitään. Moikka. Mä teen tällaista haastetta, kun mä koitan vaihtaa klemmari eteenpäin. I'm doing like this paperclip challenge. Like a higher in value. Yeah, nice. Sorry. Okay, have a good day. Mulla oli jotenkin luottoa tohon. Niin. Ei mitään. Uutta matoa koukkuu. Madot alkaa loppumaan. Nyt tuli aika niinku konnatason visio. Tultiin tänne Stacelle, tässä on mistä junat lähtee ja tulee. Täällä on ihmisiä, jotka on tullut vähän reissusta. Niillä on matkalaukut täynnä tavaraa, mitä ne voi vaihtaa tähän, joten lähdetään kyselemään ihmisiä. Moi! Nyt löi kyllä niin tyhjää päässä, että ei ole niin pientä. Hyvää päivää. Ei mitään. Ottakaa mies käydään. Mä teen tällaista Paperclip Challenge, ootteko tekin kuullut tällaista? Eli klemmari haaste. Mä koitan vaihtaa klemmari arvoltaan suurempaa esineitä. Mä oon tällaisen kumpulassa. Ottakaa mies käydään, onko teillä mitään vaihtaa tähän? Aina jotain pientä löytyy, en mä tiedä mitä te täällä teet. Sulla on sen verran pitkät hiukset, tästä hyötyy. En mä kisakiekkoa. En mä tiedä, nyt on ainakin yritys tässä. Nyt on yritystä. Luotto on kova edelleen. Ei voi muut kuin respektaa. Näin pitää toimia. Auttakaa muita. Yrittäkää tukea toisten yrittämistä. Tällä. No niin täällä on. Siinä on krispi. Ai Jukku, tää olisi ihan sairas. Sä saat sen vaihtuneeksi. Ei mitään. Kiitti kaikille teistä. Oli iso kuin esitte. Ei mitään. No niin. Hyvää päivänjatkoa teille. Joo. Nopea konnataan. Onko nopea konnataan sitä? Oi joo, ok. En mä tiedä, mä sanotaan. Me saatiin joku pumpula vaihdettu just frisbeeseen. On vielä hienon värinen. Tän haluu miehet ja naiset, kaikki haluu tän. Tää on nyt, meillä on prima kamaa tässä. Oikeesti, oli ihan sairas. Respektiin noille äijille, ne oikeesti etti jokaisen laukun tyhjäksi. Meitä varten, ei mitään. Kiitos paljon. Lähdetään
Lähdetään haastattelemaan tästä. Nyt on iso luotto. Kama. Moro. Morjesta. Mä teen tällaista haastetta, nyt mä aloitan klemmarista, koitan vaihtaa sitä arvoltaan suurempaa esineeseen. Mä oon päässyt tällaiseen frisbee golf frisbeeseen. Onko sulla mitään, mitä voisit tähän vaihtaa? Tällä hetkellä ei löydy oikein kuin arvotavaroita. Niin Okei, en mä viitti kelloa ei nyt viitti, ei ehkä Airpodeja ja kelloa. No niin, ei mitään, päivän jatkossa. Moro. Mä teen tällaista haastetta, että voidaan vaihtaa klemmariin edespäin ja arvoltaan suurempaa esineeseen. Onko sulla mitään, mitä sä voisit tähän frisbeeseen vaihtaa? Mä oon tähän päässyt nyt. Ei mulla oikein oo mitään. Ei mitään, päivän jatkossa. Loppa puhelin avaa. No niin, moro. Meidän tarvii tehdä liikkeitä nyt. Tää ei oo tarpeeksi, että seisotaan. Meillä ei oo aikaa seistä. Meidän pitää päästä meidän lopputavoitteisiin. Pitää vähän skauttaa ihmisiä, että kenet jaksais kysyä. Ei tääkään tapa ihan toimi. Ei. Vaihtiin lokaatiota Kalasataman Siipeen. Katsotaan vähän, miten täältä saisi vaihtua. En mä tiedä, tuo keskusta nyt, se on vähän siinä ja siinä. En mä tiedä, onko tällä lokaatiolla mitään väliä, mutta lähdetään haastattelemaan Kalasataman Konnia. Moikka! Mä teen tällaista haastetta nimeltä Paperclip Challenge, missä mä koitan klemmaria vaihtaa arvoltaan suurempaan esineeseen. Mä oon nyt päässyt frisbee golf frisbeeseen. Onko teillä mitään esineitä, voisi vaihtaa tähän? Ei. Tapahtuma on vähän vaaraan aikaa. No niin, ei voi mitään. En mä tiedä, me ollaan nyt varmaan joku, minkäköhän verran, 3-4 tuntia vaiheltu. Pari vaihtoa on tehty, yrityksiä on ollut sitä enemmänkin. En tiedä, mä alan muuttuu vähän pessimististä. No en oikeasti, ei mitään. Kyllä me jatketaan grindausta, Konna mindset. Ei mitään, mä uskon, että me saadaan tänään vielä yksi vaihto aikaisemmin aina. Se on tavoite. Noniin, let's menoks! Moikka! Moi. Mä teen tällaista haastetta, missä mä koitan vaihtaa klemmaria arvoltaan suurempaan esineeseen. Mä oon nyt päässyt tähän frisbee golf frisbeeseen. Onko sulla mitään, mitä voisit tähän vaihtaa? Ei oo kyllä nyt mitään päällä. Okei, mitä hyvä. No niin, moi. Tällaista haastetta, missä mä aloitan klemmarista ja koitan vaihtaa sitä eteenpäin arvoltaan suurempiin esineisiin. Mä oon päässyt nyt tällaiseen frisbee golf frisbeeseen. Onko teillä mitään, mitä voisitte tähän vaihtaa? Ei oo kyllä kai tota suurempaa kyllä on mukana mitään. No, ikävä kyllä ei. Okei, no niin. Ei mitään. Onnea vaan etsi. Kiitos. Okei, eli päivän alussa aloitettiin klemmarista, lähdettiin vaihtelemaan eteenpäin. Eka saatiin joku pompula, sitten päästiin frisbeeseen. Tää oli niinku oikeastaan aika huima vaihto. En ois uskonut, että oltais päästy. Mulla oli pieni reppukin mukana, mihin olisi voinut laittaa, mutta ei täs mahu siihen, että ei mitään. Lähdetään part 2 sit vaihtaa tätä eteenpäin. Tää oli nyt tästä ykkösosa, että Certified Konna kiittää ja kuittaa.